Paavalin epistola galatalaisille. Ensimmäinen luku. Paavali, apostoli, ei ihmisiltä eikä ihmisten kautta, vaan Jeesuksen Kristuksen kautta ja Isän, Jumalan, joka hänen kuolleista herättänyt on. Ja kaikki veljet, jotka minun kanssani ovat, Galatian seurakunnille. Armo olkoon teille ja rauha Isältä Jumalalta ja meidän Herralta Jeesukselta Kristukselta, joka itsensä meidän synteimme edestä antanut on, että hän meitä vapahtaisi tästä nykyisestä pahasta maailmasta Jumalan ja meidän Isämme tahdon jälkeen, jolle olkoon kiitos iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Minä ihmettelen, että te niin pian annatte teitänne kääntää pois siitä, joka teitä Kristuksen armoon kutsunut on, toiseen evankeliumiin, joka ei muuta ole, vaan että muutamat eksyttävät teitä ja tahtovat Kristuksen evankeliumia toisin kääntää. Mutta ehkä me, taikka joku enkeli taivaasta saarnaisi teille toisin evankeliumia, kuin me olemme teille saarnanneet, se olkoon kirottu. Niin kuin me ennen sanoimme, niin minä vielä sanon, jos joku teille toisin saarnaa evankeliumia, kuin te olette ottaneet, se olkoon kirottu. Saarnaanko minä nyt ihmisten eli Jumalan mielen jälkeen? Eli pyydänkö minä ihmisille kelvata? Eli jos minä tähän asti olisin tahtonut ihmisille kelvata, niin en minä olisi Kristuksen palvelija. Mutta minä teen teille tiettäväksi, rakkaat veljet, ettei se evankeliumi, joka minulta saarnattu on, ole ihmisten jälkeen. Sillä en minä ole sitä ihmisiltä saanut, enkä oppinut, vaan Jeesuksen Kristuksen ilmoituksesta. Sillä te olette kuulleet minun muinaisen olentoni juutalaisten tavoissa, kuinka ylenpalttisesti minä Jumalan seurakuntaa vainosin ja hävitin sitä, ja menestyin juutalaisten menoissa ylitse monen minun vertaiseni minun suvussani, ja olin ylen kiivas Isän säätyjen tähden. Mutta koska Jumala tahtoi, joka minun on eroittanut äitini kohdusta ja armon kautta kutsui, että hän poikansa minun kauttani ilmoittaisi. Ja minä julistaisin hänen evankeliumin kautta pakanain seassa, niin että en minä ensinkään lihan ja veren kautta tutkinut. En minä myös Jerusalemiin niiden tykö palannut, jotka ennen minua apostolit olivat, vaan menin pois Arabiaan ja palasin jälleen Damaskuun. Sitten 3 vuoden perästä tulin minä Jerusalemiin Pietaria oppimaan ja olin hänen kanssansa 15 päivää. Mutta en minä muita apostoleita yhtään nähnyt, paitsi Jaakobia, Herran veljeä. Mutta sen, mitä minä teille kirjoitan, katso Jumala tietää, etten minä valehtele. Sitten tulin minä Syyrian ja Kilikian maakuntiin. Ja minä olin tuntematon kasvoista niille Juudean seurakunnille, jotka olivat Kristuksessa. Mutta he olivat ainoastaan kuulleet, että se, joka meitä muinen vainosi, hän saarnaa nyt uskoa, jota hän muinen hävitti.
ja kiittivät minun tähteni Jumalaa. Toinen luku. Sitten 14 vuoden perästä menin minä taas Barnabaan kanssa ylös Jerusalemiin ja otin Tiituksen kanssani. Ja minä menin ylös ilmoituksen jälkeen ja asetin heidän eteensä sen evankeliumin, jota minä pakanain seassa julistan. Mutta erinomattain niiden eteen, jotka jonakin pidetään, etten minä hukkaan juoksisi, eli olisi jo juossut. Mutta ei Tiituskaan, joka minun kanssani oli, vaadittu itseänsä ympärileikkauttamaan, vaikka hän kreikkalainen oli. Sillä kuin muutamat väärät veljet tunkeutuivat sisälle, ja jo olivat tulleet sisälle koettelemaan meidän vapauttamme, joka meillä Kristuksessa Jeesuksessa on, että he meitä orjuuteen vaatisivat. Emmekä me tosin niille hetkeksikään myöntyneet kuuliaisuuteen, että evankeliumin totuus teidän tykönänne pysyväinen olisi. Mutta niihin, jotka jotakin pidetään, minkä kaltaiset he muinen olivat, ei minun mitään tule. Ei Jumala katso ihmisen muotoa, sillä ne, jotka jonakin pidetään, ei minulle mitään opettaneet, vaan sitä vastaan, kuin he näkivät, että minulle evankeliumin esinahan puolesta uskottu oli, niin kuin Pietarille ympärileikkauksen puoleen, sillä joka Pietarin kanssa oli voimallinen apostolien virassa ympärileikkauksen seassa, se on minunkin kanssani pakanaisiassa voimallinen ollut. Ja kuin he tunsivat sen armon, joka minulle annettu oli, niin Jaakobin ja Keefaan Johanneksen, jotka patsaina pidettiin, antoivat minulle ja Barnaballe kättä ja sopivat niin meidän kanssamme, että meidän pakanain seassa ja heidän ympärileikkauksen seassa saarnaamaan piti. Ainoastaan, että meidän piti vaivaisia muistaman, jota minä myös olen ahkeroinut tehdä. Mutta kuin Pietari Antiokiaan tuli, niin minä olin julkisesti häntä vastaan, että kanne oli tullut hänen päällensä. Sillä ennen kuin joku Jaakobin tyköä tuli, söi hän pakanain kanssa, vaan kuin ne tulivat, vältti hän ja eroitti itsensä heistä, peljäten niitä, jotka ympärileikkauksesta ovat. Ja muutkin juutalaiset viekastelivat hänen kanssansa, niin että Barabaskin tieteltiin heidän ulkokultaisuudellaansa. Mutta kuin minä sen näin, ettei he oikein vaeltaneet evankeliumin totuuden jälkeen, sanoin minä Pietarille julkisesti kaikkien kuulen, jos sinä, joka juutalainen olet, pakanain tavalla elät ja et juutalaisten, miksi vaadit pakanoita juutalaisten tavalla elämään? Me, jotka olemme juutalaiset luonnon puolesta, ja emme syntiset pakanoista, että me tiedämme, ettei ihminen lain töiden kautta vanhurskaaksi tule,
vaan uskon kautta Jeesuksen Kristuksen päälle, niin me myös olemme uskoneet Jeesuksen Kristuksen päälle, että me vanhurskaaksi tulemme uskon kautta Kristuksen päälle, ja emme lain töiden kautta sen tähden, ettei yksikään liha tule lain töiden kautta vanhurskaaksi. Mutta jos me, koska me tahdomme Kristuksen kautta vanhurskaaksi tulla, löydetään myös itse syntisiksi. Onko siis Kristus synnin palvelija pois se? Sillä jos minä sitä taas rakennan, jota minä särkenyt olen, niin minä teen itseni ylitse käyväksi. Mutta minä olen lain kautta laista kuollut pois, että minä Jumalassa eläisin. Minä olen Kristuksen kanssa ristiinnaulittu, mutta minä elän, en silleen minä, vaan Kristus elää minussa. Sillä jota minä nyt elän lihassa, sen minä elän Jumalan pojan uskossa, joka on minua rakastanut ja antoi itsensä minun edestäni. En minä hylkää Jumalan armoa, sillä jos vanhurskaus tulee laista, niin on Kristus hukkaan kuollut. Kolmas luku. Te hullut galatalaiset, kuka teidät on vimmannut totuutta uskomasta, joiden silmäin eteen Jeesus Kristus kirjoitettu oli teidän seassanne ristiinnaulittu? Sen tahdon minä ainoastaan teiltä tietää. Oletteko te hengen saaneet lain töiden kautta, eli uskon saarnaamisen kautta? Oletteko te niin tomppelit, hengessä te olette alkaneet, tahdotteko te nyt lihassa lopettaa? Oletteko te niin paljon hukkaan kärsineet, jos se muutoin hukassa on? Joka siis teille hengen antaa ja tekee voimalliset työt teidän seassanne, tekeekö hän sen lain töiden kautta, eli uskon saarnaamisen kautta? Niin kuin Abraham oli Jumalaan uskonut, ja se on luettu hänelle vanhurskaudeksi, niin te myös jo tiedätte, että jotka uskossa ovat, ne ovat Abrahamin lapset. Mutta Raamattu oli sitä jo ennen katsonut, että Jumala pakanatkin uskon kautta vanhurskaaksi tekee. Sen tähden hän edellä ilmoitti Abrahamille, sinussa, sanoo hän, kaikki pakanat pitää siunatut olemaan. Niin tulevat kaikki ne, jotka uskosta ovat, siunatuksi uskovaisen Abrahamin kanssa. Sillä niin monta, jotka lain töissä riippuvat, ovat kirouksen alla, sillä kirjoitettu on, kirjoittu olkoon jokainen, joka ei pysy kaikissa, mitä lakiraamatussa kirjoitettu on, että hän niitä tekisi. Mutta ettei kenkään vanhurskaaksi tule Jumalan edessä lain kautta, se on tiettävä, sillä vanhurskaan pitää elämän uskosta. Mutta laki ei ole uskosta, vaan ihminen, joka ne tekee, hän elää niissä. Mutta Kristus on meitä lunastanut lain kirouksesta, koska hän tuli kiroukseksi meidän edestämme. Sillä kirjoitettu on, kirottu on jokainen, joka puussa riippuu, että Abrahamin siunaus pitäisi pakanain ylitse Jeesuksessa Kristuksessa tuleman. Ja me niin saisimme uskon kautta sen luvatun hengen. Rakkaat veljet, minä puhun ihmisten tavalla. Ei yksikään riko ihmisen testamenttia, koska se vahvistettu on, eikä siihen mitään lisää. Lupaukset ovat tosin Abrahamille ja hänen siemenellensä annetut,
Ei hän sano, ja siemenille, niin kuin monesta, vaan niin kuin yhdestä ja sinun siemenestäsi, joka on Kristus. Mutta sen minä sanon, testamenttia, joka Jumalalta on vahvistettu Kristuksen päälle, ei rikota, ellei lupaus turhaan raukeaisi lain kautta, joka sitten 430 vuoden perästä annettu oli. Sillä jos perintö on laista, niin se on silleen, niin ei se silleen ole lupauksesta. Mutta Jumala on sen Abrahamille lupauksen kautta lahjoittanut. Mihinkä siis laki? Hän on tullut ylitsekäymisten tähden siihen asti, kuin siemen oli tuleva, jolle lupaus tapahtunut oli ja on enkeleiltä asetettu välimiehen käden kautta. Mutta välimies ei ole yhden, vaan Jumala on yksi. Onko siis laki Jumalan lupauksia vastaan? Pois se. Sillä jos laki olisi annettu eläväksi tekemään, niin tosin vanhurskaus tulisi laista. Mutta Raamattu on kaikki sulkenut synnin alle, että lupaus annettaisiin uskon kautta Jeesuksen Kristuksen päälle uskovaisille. Mutta ennen kuin usko tuli, olimme me lain alla kätketyt ja siihen uskoon suljetut, joka piti ilmoittaman. Niin on laki ollut meidän opettajamme Kristuksen tykö, että me uskon kautta vanhurskaaksi tulisimme. Mutta sitten kun usko tuli, niin emme enempi ole sen opettajan alla. Sillä te olette kaikki Jumalan lapset uskon kautta Jeesuksen Kristuksen päälle, sillä niin monta kuin te Kristukseen kastetut olette, niin te olette Kristuksen päälle ne pukeneet. Ei ole tässä juutalainen eli kreikkalainen, eli orja eli vapaa, ei mies ei vaimo, sillä te olette kaikki yksi Kristuksessa Jeesuksessa. Mutta jos te olette Kristuksen, niin te olette myös Abrahamin siemen ja lupauksen jälkeen perilliset. Neljäs luku. Mutta minä sanon, niin kauan kuin perillinen on lapsi, ei ole hänen ja palvelijan välillä eroitusta, vaikka hän on kaiken tavaran herra, vaan hän on esimiesten ja haltijain hallussa, isältä määrättyyn aikaan asti. Niin myös me, kuin me olimme lapset, niin me olimme vaaditut orjuuteen ulkonaisten säätyyn alle. Mutta koska aika oli täytetty, lähetti Jumala poikansa syntyneen vaimosta lain alaiseksi tehdyn, että hän ne, jotka lain alaiset olivat, lunastaisi, että me hänen lapsiksensa luettaisiin. Mutta että te olette lapset, lähetti Jumala poikansa hengen teidän sydämiinne, joka huutaa, Appa rakas isä. Niin ei silleen ole orja, vaan poika. Mutta jos poika, niin myös Jumalan perillinen Kristuksen kautta. Mutta sillä ajalla, koska ette Jumalaa tunteneet, palvelitte te niitä, jotka ei luonnostansa Jumalat olekaan. Mutta nyt, sitten kun te Jumalan tunnette ja tosin enemmän Jumalalta tutut olette, kuinka te siis käännytte jälleen heikkoihin ja köyhiin säätyihin, joita te vastauudesta palvella tahdotte?
Te otatte vaarin päivistä ja kuukausista ja ajoista ja vuosista. Minä pelkään tähtenä, etten minä turhaan olisi teidän tähtenne työtä tehnyt. Olkaat niin kuin minä olen, että minä olen niin kuin te. Rakkaat veljet, minä rukoilen teitä, ette ole mitään minua vastaan tehneet. Mutta te tiedätte, että minä olen lihan heikkoudessa teille ensisti evankeliumia saarnannut. Ja minun kiusaustani, jota minä lihan puolesta kärsin, ette ole katsoneet ylen, ettekä hyljänneet, vaan korjasitte minun niin kuin Jumalan enkelin, niin kuin Kristuksen, Jeesuksen. Kuinka autuaat te silloin olitte? Minä olen teidän todistajanne, että jos se olisi mahdollinen ollut, niin te olisitte teidän silmännekin kaivaneet ulos ja minulle antaneet. Olenko minä siis nyt teidän viholliseksenne tullut, että minä teille totuuden sanon? Ei he teitä oikein kiivaudesta rakasta, vaan he tahtovat teitä minusta pois kääntää, että te heitä kiivaudessa rakastaisitte. Kyllä kiivaten rakastaa hyvä on aina hyvyydessä, ja ei ainoastaan silloin, kun minä teidän tykönänne olen. Minun rakkaat lapseni, jotka minun täytyy vasta uudesta kivulla synnyttää, siihen asti kuin Kristus teissä jonkun muodon saisi. Mutta minä soisin olevani teidän tykönänne, että minä taitaisin äänenikin muuttaa. Enpä minä tiedä, mitä minä tästä edes teen teidän kanssanne. Sanokaat minulle te, jotka lain alla olla tahdotte. Ettekö te lakia kuule, sillä kirjoitettu on, Abrahamilla oli kaksi poikaa, yksi palkkavaimosta ja yksi vapaasta. Mutta joka palkkavaimosta oli, se oli lihan jälkeen syntynyt, ja joka vapaasta oli, se oli lupauksen kautta. Nämä jotakin merkitsevät, sillä nämä ovat ne kaksi testamenttia, yksi Siinain vuoresta, joka orjuuteen synnyttää, joka on Aakar. Sillä Aakar on Siinain vuori Arabiassa ja ulottuu Hamaan Jerusalemiin, joka nyt on ja on lastensa kanssa orjana. Mutta se Jerusalem, joka ylhäällä on, on vapaa, joka on kaikkein meidän äitimme, sillä kirjoitettu on, iloitse sinä hedelmätön, joka et synnytä, pakahda ja huuda sinä, joka et raskas ole, sillä yksinäisellä on enempi lapsia kuin sillä, jolla mies on. Mutta me, rakkaat veljet, olemme niin kuin Iisakin lupauksen lapset. Mutta niin kuin se silloin, joka lihan jälkeen syntynyt oli, painosi sitä, joka hengen jälkeen syntynyt oli, niin se nytkin tapahtuu. Mutta mitä Raamattu sanoo? Aja palkkavaimo poikinensa ulos, sillä ei palkkavaimon pojan pidä perimän vapaan pojan kanssa. Niin me siis olemme, rakkaat veljet, emme palkkavaimon poikia, vaan vapaan. 5. luku. Niin pysykäät siis siinä vapaudessa, jolla Kristus meitä vapahtanut on, ja älkää taas teitänne sekoittako orjuuden ikeeseen. Katso, minä Paavali sanon teille, jos te annatte ympärileikata teitänne, niin ei ole Kristus teille hyödyllinen. Mutta minä taas todistan, että jokainen ihminen, joka ympärileikataan, se on kaikkea lakia velkapää pitämään. Te olette Kristuksen kadottaneet, jotka lain töillä tahdotte vanhurskaiksi tulla.
ja olette armosta luopuneet, mutta me odotamme hengessä uskon kautta vanhurskauden toivoa. Sillä ei Kristuksessa Jeesuksessa ympärileikkaus eikä esinahka mitään kelpaa, vaan usko, joka rakkauden kautta työtä tekee. Te juoksitte hyvin. Kukas teidät esti totuutta uskomasta? Ei sen kaltainen yllytys ole hänestä, joka teitä kutsuu. Vähän apatus kaiken taikinan hapattaa. Minä turvaan teihin Herrassa, ette toista mieltä olisi. Mutta joka teitä eksyttää, hänen pitää tuomionsa kantaman, olkoon kuka hän olisi. Mutta jos minä vielä rakkaat veljet ympärileikkausta saarnaan, minkä tähden minä siis painoa kärsin? Ja niin olisi ristin pahennus hävinnyt. Oi jospa ne eroitettaisiin, jotka teitä houkuttelevat. Sillä te, rakkaat veljeni, olette vapauteen kutsutut, ainoastaan karttakaat, ettette salli vapauden lihalle tilaa antaa, vaan palvelkaat rakkaudessa toinen toistanne. Sillä laki yhdessä sanassa täytetään, nimittäin rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Mutta jos te toinen toistanne purette ja syötte, niin katsokaat, ettette toinen toiseltanne syödyksi tule. Mutta minä sanon, vaeltakaat hengessä, niin ette lihan himoa täytä. Sillä liha himoitsee henkeä vastaan ja henki lihaa vastaan. Nämä ovat vastaan toinen toistansa. Niin ette tee, mitä te tahdotte, mutta jos te hengeltä hallitaan, niin ette ole lain alla. Mutta lihan työt ovat julkiset, kuin on huoruus, salavuoteus, saastaisuus, haureus, epäjumalain palvelus, noituus, vaino, riita, kateus, viha, torat, eripuraisuus, eri seura, pahan suomuus, murha, juopumus, ylensyömyys ja muut sen kaltaiset, joista minä teille edellä sanon, kuin minä ennenkin sanonut olen, että ne, jotka sen kaltaista tekevät, ei pidä Jumalan valtakuntaa perimän. Mutta hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, usko, hiljaisuus, puhtaus. Sen kaltaisia vastaan ei ole laki. Mutta jotka Kristuksen omat ovat, ne ovat ristiinnaulineet lihansa himoin ja haluin kanssa. Jos me hengessä elämme, niin vaeltakaamme myös hengessä. Älkäämme turhaa kunniaa pyytäkö, vihoittain ja karehtien toinen toistamme. 6. luku. Rakkaat veljet, jos ihminen osaa johonkuhun vikaan tulla, niin te, jotka hengelliset olette, ojentakaat sen kaltaista siveyden hengessä, ja katso itseäsi, ettet sinä myös kiusattaisi. Kantakaa toinen toisenne kuormaa, ja niin Kristuksen lakia täyttäkäät, sillä jos joku luulee itsensä jotakin olevan, joka ei kuitenkaan mitään ole, hän viettelee itsensä. Mutta koetelkoon kukin oman tekonsa, ja sitten hän taitaa ainoasti itsellensä kerskata, ja ei yhdessäkään muussa. Sillä kukin pitää oleman kuormansa kantaman. Joka sanalla neuvotaan, se jakakoon kaikkea hyvää sille, joka häntä neuvoo. Älkää eksykö, ei Jumala anna itseänsä pilkata, sillä mitä ihminen kylvää, sitä hän myös niittää. Joka lihassa kylvää, se lihastansa turmeluksen niittää, mutta joka hengessä kylvää, se hengestä iankaikkisen elämän niittää. Joka, koska me hyvää teemme, niin älkäämme suuttuko,
sillä aikanansa mekin saamme niittää ilman lakkaamatta. Koska siis meillä aika on, niin tehkäämme jokaiselle hyvää. Mutta enimmiten niille, jotka meidän kanssaveljemme uskossa ovat. Katsokaa, kuinka suuren lähetyskirjan minä olen teille omalla kädelläni kirjoittanut. Jotka tahtovat myös näyn jälkeen lihassa kelvata, ne teitä ympärileikkaukseen vaativat, ainoastaan, ettei heitä Kristuksen ristillä vainottaisi. Sillä ei nekään, jotka ympärileikataan, lakia pidä, vaan he tahtovat heitä ympärileikata, että he teidän lihastanne kerskata saisivat. Mutta pois se minusta, että minä muusta kerskaisin, vaan ainoasti meidän Herran Jeesuksen Kristuksen rististä, jonka kautta maailma minulle ristiin naulittu on, ja minä maailmalle. Sillä Kristuksessa, Jeesuksessa, ei ympärileikkaus eikä esinahka mitään kelpaa, vaan uusi luontokappale. Ja niin monta, jotka tämän ojennusnuoran jälkeen vaeltavat, heidän päällänsä olkoon rauha ja laupeus ja Jumalan Israelin päällä. Älkööt yksikään tästä lähin minua silleen vaivatko, sillä minä kannan minun ruumiissani meidän Herran Jeesuksen Kristuksen arvet. Meidän Herran Jeesuksen Kristuksen armo olkoon teidän henkenne kanssa, rakkaat veljet. Aamen. Lähetetty galatialaisille Roomasta.